Kierrätysvapaat bonukset ovat yhtä kuin käteisarvo. Voitot voi kotiuttaa käytännössä heti. Tässä videossa käymme läpi parhaat kierrätysvapaat bonukset juuri nyt, miten ne toimivat ja mitä kannattaa varoa. Ja meillä on laskettuna jokaiselle bonukselle odotusarvo. Arvokkain tällä listalla tuottaa keskimäärin 48 € käteistä pelkällä ensitalletuksella. Big win. Siellä saa 30 € megakierrosta ilman kierrätystä. 1 per 3 ensimmäistä talletusta. Kyseessä on Pay and Play kasino, joten sisään pääsee verkkopankkitunnuksilla ilman rekisteröitymistä. Kaahaus, joka tarjoaa 200 kierrätysvapaata ilmaiskierrosta. Isot jättipotit myös mukana. Noppa omalla noppapelillään, Pelikaani ja Pelikioski Viron lisenssillä, Vins jopa 30 000 € viikoittaisella onnenpyörällä, Tuohi, jossa tuohirullasta voi voittaa jopa 5 000 € käteistä ja Paratiisi 50 kierrätysvapaalla kierroksella. Kierrätysvapaa bonus tarkoittaa, että bonuksen voitot voi nostaa heti ilman erillistä kierrätysvaatimusta. Esimerkiksi saat kierrätysvapaat ilmaiskierrokset ja voitat 15 €. Se 15 € siirtyy suoraan nostettavaksi saldoksi. Ei tarvitse pelata sitä läpi kymmeniä kertoja. Kierrätysvapaa ei tarkoita, että talletus itsessään olisi ilman ehtoja. Rahanpesun estämiseksi lähes kaikki kasinot vaativat talletuksen kierrättämistä kerran. Kotimaisista kasinoista vain PAF tarjoaa kierrätysvapaita bonuksia. Veikkaus ei saa tarjota bonuksia lainkaan. PAF on valinnut linjakseen reilut ehdot. Uusille pelaajille 10 € käteistä ja 25 ilmaiskierrosta. Täysin kierrätysvapaa. Lisäksi viikoittainen käteispalautus tappioista ilman kierrätystä. Ulkomaalaisista kasinoista Viro ja Malta tarjoavat suomalaisille verovapaat voitot. Curaçao ja Mansaari eivät. Siellä voitot ovat verollisia, vaikka bonus olisi kierrätysvapaa. Kierrätysvapaus ja verovapaus ovat siis eri asioita. Suomen rahapelimarkkina avautuu kilpailulle 1.7.2027. Kuulostaa hyvältä, mutta bonusten osalta uusi laki tuo rajoituksia. Tervetulias bonukset kielletään kokonaan. Bonuksia saa tarjota vain olemassa oleville asiakkaille. Kierrätysvaatimus saa olla enintään 5-kertainen. Tämä tarkoittaa, että täysin kierrätysvapaat bonukset katoavat Suomen lisenssin alaisilta kasinoilta näillä näkyy. Kierrätysvapaat bonukset ovat kasinomaailman reiluin vaihtoehto. Käytännössä lähimpänä ilmaista rahaa, mitä kasinolta saa, mutta ne ovat silti viihdettä, ei tapa rikastua. Lisää tietoa löydät rahapelisanomat.fi. Linkki löytyy kuvauksesta ja nähdään seuraavassa videossa.